Rokki soi. Hyi vittu. Vittu morjes. Juu. Moro. Voi vittu. Ei silleen niinku vittu pikkasen kädet tärisee ja ei saatana. Vittujen kevää. Joo, kuten kuvasta näkyy ja äskeisistä pätkistä, niin oli vähän tulipalon tynkää konehuoneen puolella. Todettiin tuossa yhden sunnuntai kunniaksi kaverin kanssa, että käydään sen vielä vähän sutasemassa ja oli vielä pintaa renkaissa, että ennen kuin ajetaan autotalliin, että käydään vetämään ne vielä sileeksi. Ja no ei olisi kannattanut käydä, että se jäi nyt tämän vuoden viimeiseksi sutasuksi näillä näkymin. Tosiaan öljyletku tuolta tuo on pettänyt ja se työnsi 6 baarin paineella punahehkuisen pakasarjan päälle kaikki öljyt ja siitä se sitten innostui. Tää on aika sillain niin kuin onneksi vähillä vaurioilla päästiin, mutta täytyy nyt tutkia kaikkia, että kyllä tossa nyt on noi sytkäjohdot on sulanut ja lambda-johdot on kaikki sulanut ja kaikki öljyletkut on mennyt ja toi Puola on todennäköisesti paskana, kun sekin oli vähän sulanut ja muutenkin kaikki sähköt, mitä mulla tuolla oli, öljyn painetiedot sun muut kaikki on mennyt. Siinä on tosiaan ahdi. Siihen on palanut tää kiinni. Oli tosiaan jauhe sammuti. Ei ollut muuta siihen hätään, että silloin oli pakko työntää, kun ei ollut muuta. Ja se nyt sit jätti oman jälkensä ja sitten tosiaan pakosarja on kans vähän tommonen. Täytyy kokeilla hiakka puhaltaa ne, jos ne sillä sit sais kondikseen ja sillä lailla. En tiedä mitä tässä nyt sit tehdään. Et nyt varmaan ainakin ihan ensimmäisenä puretaan tää auto konehuoneelta, käydään kaikki läpi. Moottori käydään läpi, kun ei yhtään tiedä, että kuin pitkältä matkaa se öljy on lentänyt ja että onko siellä öljyn painet enää ollut sun muuta. Et täytyy kurkata tonne sisälle, että siellä on kaikki ehjää ja tehdään nämä kaikki uudestaan. Nyt tulee kaikki letkut AN-liittimillä ja tefloniin ja tehdään vähän moottoriohjausta uusiksi ja päivitetään sytkäpuolta sun muuta. Mutta tästä olisi tosiaan nyt tarkoitus niin aloittaa purkaan. Ihan ensimmäisenä öljyt tulos koneesta ja siitä eteenpäin ruvetaan työstämään. Ja tästä alkaa nyt sitten Volvo Rebuild 27 vuoden kesäksi. Katsotaan mitä saadaan talven aikana aikaiseksi. Nyt olisi konehuoneen puolelta kaikki irroteltu ja sit vielä täytyy tuolta auton alhaalta käydä irrottelemaan kardaan ja paitekeppiä ja sun muuta ja sit nostetaan jyvä pois konehuoneesta. Aika lailla on kyllä vittu paskaa täällä, näin katsoo tätä lohkokilkkyä ja kaikkea näitä, niin on ihanan näköistä. Mutta eiköhän se siitä sit kun ruvetaan oikein hinkkaan. Näköjään on pienestä resonoinnista löystynyt tämäkin. Joo, siinäkin on ollut kans katastrofinaineksia. Noniin, se olisi nyt sit siinä pukissa tuo moottori. Sitä sit täytyisi seuraavaksi ruveta purkailee ja sitten tämä kammotus koittaa saada jotenkin edes pestyä parhaansa mukaan ja sitten onkin hiontaa ja sun muuta tiedossa, että saadaan tää taas maalattua tää konehuone ja
se todennäköisesti menee nyt niin, että täältä puretaan aivan kaikki pois. Sitä täytyy nyt vielä vähän miettiä, että mitä kaikkea tässä nyt keksii, että mitä tehdään ja mitä muokataan. Mutta tämä nyt on ainakin hyvä lähtökohta tähän väliin. Että nyt on moottoripukissa ja semmosessa mallissa, että seuraavaksi vähän tutkaillaan lisää, että mitä kaikkea pitää uusia ja todennäköisesti tätä avataan varmaan kokonaan, tehdään uusiksi. Tää vaatii kans pientä pesua, meina aikaismoiset kerrokset kaikkea paskaa täällä ja niin, en sit tiedä. Katsotaan mitä keksitään talven aikana, mutta seuraavassa jaksossa sit keskitytään varmaan vähän enemmän tähän moottoriin ja mitkä tulevaisuuden suunnitelmat nyt sit on tän auton kanssa ja mahdolliset vauriot. Mitä, ei tosta nyt tiedä, että onko tuo mitään vaurioa, mutta tutkitaan.